seuraavassa haastattelussa Mondon päätoimittajan Heikki Valkaman kanssa sukelletaan ainakin New Yorkiin ja Berliiniin. Tervetuloa Heikki. Kiitos, kiitos. Aiheena ovat Mondon matkaoppaat. Mondo matkailulehti on tehnyt matkaopassarjan suurkaupunkeja etupäässä, mielenkiintoisia kaupunkeja, joissa varmaankin meidänlaisemme ihmiset nyt sitten mielellään lomailevat tai ainakin lomailisivat, jos olisi aikaa. Nyt nämä kirjat tai niitä ilmestyy myös iPad-versiona. Mikä idea nyt on matkaopas laittaa tällaiseen? Sen verran korjataan, että iPad-versiona niitä on tullut ja nyt kirjamessuilla aikoo ilmestyä e-kirjoina, mikä tarkoittaa onko sitä, kaikki että on iPad-versiona? iPad-versiona 5 ja e-kirjoina on nyt 2 ja koko ajan tulee lisää ja sen verran, että iPadin ja e-kirjan ero on siinä, että e-kirjaa pystyy useammilla lukulaitteilla lukemaan. iPad-versio on niin kuin räätälöity tuohon applikaatioksi tähän Applen laitteeseen. Ja e-kirjoina ovat ilmestyneet nyt Lontoo ja New York ja koko ajan on kyllä tulossa Berliini, Lontoo, mitä siinä nyt on tulossa varmaan aika pian hyvällä tahdilla. Barcelonaa tulossa ja muuta. Että. Ja yhteensä näitä Mondon matkaoppaita on ilmestynyt? Hyvä kysymys. Mä laskin kyllä niitä yli 20 kaikkia on ja viime vuonna aloitettiin tämmöinen sähköistämisprojekti, että siinä on kuulemma tulevaisuus. Kuulemma tulevaisuus. No miten itse, oletko käyttänyt näitä? Vai tarvitseeko matkailulehden päätoimittaja enää matkaoppaita? No mun täytyy tunnustaa, että mä en ole vielä kertaakaan matkustanut ton iPad-oppaiden kanssa, että perinteisten oppaiden kanssa sitäkin enemmän. Että kyllä mä, jos on meidän oma opas tullut jostain kohteesta, niin kyllä mä otan sen aina mukaan, koska ne on niin hyviä. Tämä menee niin kuin mainostamisen puolelle, mutta ne vaan on. No kerro vielä, hei, minkälainen matkaaja tai matkustaja olet? Kuinka paljon vuodessa tulee reissupäiviä? Tietysti varmaan nyt ikään kuin työn hyvänä tai huonona puolella niitä tulee jonkun verran. No aikaisemmin mulla oli valtava määrä matkustuspäiviä. Nyt on pari pientä lasta, niin ei tule matkustettua niin paljon, mutta tavallaan työn puolesta tulee välillä käytyä todella eksoottissakin paikoissa, tyyli Tyynellä merellä sukeltamassa rauskujen tai noiden haiden kanssa. Tai sitten jossain vuoristossa Nepalissa tai safareilla, mutta samaan aikaan sitten myös kaupunkilomia ja no seuraavaksi lähdetään perheellä Taimaahan varmaan. No, meinasinkin kysyä, että missä olet viimeksi käynyt, mutta tuo kertoo jo sitten eteenpäin. Kertaa viimeksi mä kävin Skotlannissa viskejä maistelemassa. Sekin varmaan on ihan kokemus, jonka työmatka tietenkin. Työmatka. No entä sitten lempikohteesi, löytyykö se Japanista vai? No kyllä se ehkä on Japanista. Kioton kaupunki on vähän vedän kotiin päin, kun mä oon asunutkin siellä, mutta se on ihan mahtavan hieno paikka, että Tokion ohella, mutta ehkä maailman paras kaupunki on Kioto. Muuten hyvä, mutta syrjässä. Näin suomalaisista ajateltuna. No joo, riippuu mistä katsotaan. Kaikki on näkökulmakysymyksiä. Mennään näihin matkaoppaisiin. Jotenkin noin niin kuin ylipäätään ajatellen, niin matkaopas, eikö niin kuin tuntuu, että onko tämä nyt ihan vanhan ajan juttua, kun netistähän me nähdään kaikki. Kyllä mä muistan silloin itse 90-luvulla nuorena poikana, kun Lonely Planetin lainasin Mikkelin kirjastosta, kun lähdettiin Keski-Euroopan matkalle, Itä-Euroopan joku 3 maan opas. Käytetäänkö matkaoppaita vielä vai nimenomaan tarvitseeko uudenlainen matkailu, koska jos ajatellaan, että vanhanaikainen matkailu olisi tällaista perus Kanarian turismia ja nykyään ehkä tehdään ne kaupunkilomaa enemmän. Tarvitseeko se taas tuosta enemmän matkaopasta? No, kyllä oikeastaan matkaoppaat on siitä hyviä, että jos niihin luottaa, niin niissä on selkeästi näkemys ja näkökulma ja joku on valinnut sun puolesta ne jutut. Et vaikka nykyään on netti, niin se, että mä löytäisin oikeasti hyvän ravintolan googlaamalla, niin se on täys säkäkauppaa, mutta silloin jos niin kuin siellä on vaikkapa New Yorkin kirjoittaja Alli Haapasalo sanoo omalla nimellään, että minun mielestäni tämä ravintola on hyvä, koska täältä saa New Yorkin parhaat purilaiset, jotka on muuten tehty sellaisesta juustosta niin laitettu väliin, niin silloin se on vaan uskottava ja mentävä, koska se tarjoaa sen oman näkökulmansa. Netissäkin toki on näitä vertaisvertailuja, TripAdvisoria ja muuta, mutta sielläkin niin kuin ihmisten maut vaihtelee niin paljon ja siellä saattaa hotellin pitää itsekin käydä vähän niin kuin kertomassa, että tämä on aivan loistava hotelli. Että siinä mielessä meidän tuntuma on, että matkaoppailla on vielä kysyntää.
Ja ne toimii. Ja nimenomaan tällaiselle trust me-henkiselle persoonaan sitoutuva, eli on joku kirjoittaja ja se on nimenomaan hänen persoonallisen ja persoonansa läpikäynyttä. Juuri näin, ja matkakirjat jakautuu perinteisesti niin kuin ehkä kolmeenlaiseen kategoriaan. On semmoiset reportaasit, jossa mennään syvälle johonkin maahan. Kapuscinski vaikka se kulkee huoleksi mantereella tai muuta, tai jotkut vanhat tähtitoimittajat ylipäätään. Sitten on tämmöisiä niin kuin matkan tekokirja, jossa siirrytään paikasta A paikkaan B jollakin, vaikka polkupyörällä jonnekin. Ja sitten on matkaopaskirjat. Ja me ollaan mietitty, että jollain tavalla näitä kahta voisi yhdistää ja ajatella, että tuodaan perusmatkaopaskirjan niin kuin puhelinluettelomaista selitystä pidemmälle mennä ja kerrotaan siitä, että millaista siellä oikeasti on, miksi näin on. Perusmatkaupas kertoo, että täällä on tällainen ja tällainen, mutta me yritetään saada sellaisia hyviä suomalaisia tekijöitä, jotka tuntee sen maan niin hyvin, että ne voi kertoa, että miksi se on juuri näin. No katsotaan sitten näitä kirjoja. Mulla on tässä tuolta Elisan e-kirjapalvelusta tänään ladattu New York matkaopas, kun saan sen täältä auki. Vastaavasti tässä on Berliini opas, jos mä nopeasti demoon. Nyt tämä menee vähän vaikeaksi, koska tämä tarvitsisi tämmöiseen... No, jos mä pidän näin, niin tarvitset vaan toista kannesta kun lähdetään, siinä on meillä ensin tämä on iPad-versio, joka se toi jo vielä ehtinyt tulla e-kirjana, mutta sisällysluettelo kaikki periaatteessa toimii osin saman logiikan kuin kirja, mutta tämä on ehkä niin, että tässä hypitään tietenkin sitten paikassa toiseen. Eli jos mä haluaisin lähteä vaikka syömään Berliiniin, ja mä mietin, no mun hotelli on tuolla Mittessä, okei. Ei, joku Friedrichshainissa, mä oon asunut siellä. Okei, no mennään sinne sitten. Noin. Friedrichshainin ravintolat, ja katsotaanpa sieltä selataan vähän kahvilat aamiaispäivä. No kyllä se kiva aloittaa vaikkapa jostain kivasta kahvilasta. Mutta toi Schönbrunn, mun mielestä se on ihan hyvä. Schönbrunn, no niin, se on huippusijainti Volkspark Friedrichshainin mäellä. Hienot näkymät sekä terassilta että koko seinän pituisista ikkunoista. Kehuttuja englantilaisia aamiaisia. Ja täällä on jopa niin kuin paikkalinkki, että se löytyy sen nettisivut löytyy tosta, jos haluaa käydä tsekkailemassa, että mitä siellä on ruokalistalla. Sitten jos haluaa palata niin siinä on tietenkin osoitetiedot ja kaikki. Joissain paikoissa on myös se suora osoite sinne niin kuin linkkinä, mutta näin se toimii, että sitten löytyy mahdollisesti, jos haluaa syödä jotain muuta, niin listauksena italaisia ravintoloita, aasialaista, saksalaista. Harva Saksassa, Berliinissä menee syömään saksalaista, muualla Saksassa kyllä, mutta todella niin kuin kansainvälistä ruokaa, pikaruokaa, mitä sitten haluukaan, niin ehkä niin kuin periaatteessa sama logiikka kuin perusmatkaoppaassa, mutta tätä kautta sitten löytää no, näissä e-kirjoissa ja muissa ajatuksena on se, että siinä on myös se lisä, eli sä pääset linkistä sinne nettisivuille mahdollisesti karttaan yömässä. No katsotaan sitten tätä New Yorkia välillä, kun mä onnistun hukkaamaan taas tässä välillä. No niin, sieltä se löytyy. Ehkä mä en tätä kameralle näytä, mä luulen, että se näyttää aika pienenä sieltä. Mitähän mä en ole New Yorkissa koskaan käynyt, joten mä luultavasti olen ensimmäisenä lentokentältä yritän päästä keskustaan. Lentokentältä keskustaan, jolloin etsitään sisällysluettelo. Tässä onkin saman tien niin kuin heitetty New Yorkin eloajamisopas, jossa kerrotaan, että missä on aikaero, asemat, apteekki, kierrätte meidän lentokentältä lentokentälle ja siitä klikataan sitä kohtaa ja siinä se kerrotaan, miten sinne kannattaa. Ja mulla on näkee myös sitten Finnairin palvelunumero sitten, kun mä jos joudun eksyksiin, niin sinne taikka sitten löytyy tuo www-osoite. Tässä mielessä niin näähän on niin samaa sisältöä, oli se e-kirja tai ei, mutta näin se toimii. Ja suunnitella tätä matkaa, niin mä katsotaan eteenpäin. Sisällysluettelo, tämähän on tietysti selaaminen aika kätevää e-kirjassa, että se helpottaa. Jos pitäisi hotelli sieltä varata, niin siitäkin varmaan löytyy. Joo, nyt meni varmaan jo ohi. Tässä tämä on vielä versio, tässä on sisällysluettelo ajatuksena, että siinä pitäisi olla hotellit ne on tämä on vähän demoversio vielä tää. Kauniita unia. Kyllä, sieltä se löytyy.
mutta ne pitäisi olla niin kuin isot luvut ja pienet luvut. Tässä on nyt isot luvut ja eri kokoiset luvut samalla koolla, niin se hieman, mutta näin. Eli sieltä sitten... Jos hotellihuoneesta pyydetään alle 300 €, minua pelottaisi asua siellä, kerrottiin. No, toisaalta jossain kohdassa kerrottiin, että tossa sama huone, eri hinta. Kyllä. Eli täytyy olla tarkka, milloin niitä ottaa. Vuoden aika, milloin tulee, mistä hakee, hotellin omat tarjoukset, kaikki niin kuin muuttaa sitä. Varsinkin New Yorkissa, niin New Yorkissa on lähtökohtaisesti vaikea saada järkevällä hinnalla huonetta, mutta tuossa niin kuin Alli Haapasalo, joka on oikealta ammatilta elokuvaohjaaja, niin on asunut New Yorkissa, en muista enää kuinka monta vuotta, mutta on sitten käyttänyt suhteita ja selvittänyt, että missä on oikeasti parhaat, esimerkiksi alle 200 € hotellit, että missä todellakin uskaltaa käydä, tai niin kuin 100 € hotellit, missä uskaltaa käydä ja milloin. Tämä on ehkä se niinku suurin etu näissä, että siellä on tosiaan se joku suomalainen tyyppi, joka on tehnyt sen työn, että se taju tietää, että meillä on vähän erilaiset kriteerit ehkä kuin jollain amerikkalaisilla tai vaikkapa kiinalaisilla tai muilla, että se on miettinyt sen, että kuinka niin kuin, millainen hotelli alle $200 voi sopia suomalaiselle. Ja tässä näkyy olevan myös rahanarvoinen vinkki, jos on kaveriporukalla liikkeellä. Ketjuhotellien huonevalikoimassa on yleensä huoneita, joissa on 2 parisänkyä, ja neitä myydään sitten 2 hengen huonehinnalla, mutta niihin voi majoittua myös 3 tai 4 henkeä, että siinä ei ole tällaista. Eli matkaopasta on todellakin syytä lukea ja myös ennen matkalle lähtöä, ja näköjään tässä suositellaan myös varaamaan hotellia suoraan tuolta. Kyllä, ja kyllä mä näen, että varsinkin jos on paljon matkaileva tyyppi, niin siinä kohti tämmöiset e-kirjalaitteet, niin sä pystyt ottaa paitsi sen matkalukemisen, niin sen matkaoppaan. Ja kaikki kirjat, mitä sä tarvitset sillä matkalla, niin kerralla tonne. Ehkä jopa myös pari leffaa ja muuta. Et siinä mielessä niin kun matkustavaiselle ihmiselle, niin ehkä just kaupunkilomille. Sitten kun lähtee vaikkapa Kambodžan sademetsiin rymeltämään, niin voi olla, että siinä kohti ne niin kuin pokkarikirjat, niitä lastaa pari kappaleet reppuun ja sitten kun tulee kaatosade ja ne on kastunut, niin ne voi heittää tarvittaessa jopa pois, niin se voi toimia paremmin, mutta kyllä mä veikkaisin, että niin kuin liikkuvalle kaupunkilomille niin kuin tabletti tai mikä muoto siis olikaan. Jos se on tablettia hankkinut, niin ehkä niin kuin kirjan lukemiseen joku niin kuin kännykkä on vähän vaikea, mutta sitten matkaopassa selaamiseen, niin se vielä toimii se, koska sitä ei tarvitse jäädä keskittymään yhteen, vaan siinä voi pomppia asiasta toiseen. Toi, mitä sanoit, pitää varsin hyvin paikkansa. Mä olen nyt e-kirjan herätyksen kokenut tänä syksynä. Mulla oli Prahassa tää Vekotin mukana. Mä olin siellä reilun viikon. Ei tarvinnut ottaa yhtään turhaa fyysistä kirjaa mukaan, koska ties, että kirjan tarvetta pystyy täyttämään tällä. Mutta se varsinainen elämys tuli eilisaamuna tänne kirjamessuille lähtiessä, kun mulla on 10 kirjaa tarve olla mukana. Ja joka kirjamessuille lähtiessä aina ollut 2 muovikassia kummassakin kädessä kirjan mukaan. Nyt mä ihmettelin, että jotain olennaista puuttuu, kun mulla oli vaan repussa tämä. Tästä täytyy sanoa, että osa ihmisistä, kun tuli iTunes ja tämmöiset, niin he on heittänyt kaikki CD-levynsä veke ja ne kaikki löytyy joko jostain kovalevyltä tai pilvestä, mutta mä en täysin usko, että kirjoissa käy samalla tavalla, että kaikki heittäisi fyysiset kirjat pois, koska voi olla, että me ollaan vaan niin vanha-aikaisia ihmisiä, että seuraava sukupolvi ei välitä mistään fyysisistä kirjoista, että sillä ei ole mitään väliä, että ne heitää pois, kaikki koko kirjasto löytyy tolta, mutta mä näen, että meille se on välimuoto, että me pidetään osa kirjastosta tuolla, liikkuva kirjasto, ja sitten kotona hipelöidään niitä fyysisiä esineitä ja ehkä bussissa tai miten sitten onkaan, mutta kyllä mä näen, että matkailevan ihmisen pelastus voi olla tollanen, koska jos miettii, että mekin lähdettäisiin kuukaudeksi perheen kanssa Aasiaan, niin jos me otetaan vaimon kanssa kaikki kirjat, mitä me jotain lukea siellä haluttaisiin lukea mukaan, niin ei mahtuisi enää lasten vaatteita sinne matkalaukkuun, että sitten tollasen ehkä pystyy pelastamaan jotenkin. Mutta se on myös pienemmällä matkalla. Mä asun Tampereella ja käyn Helsingissä parina päivänä viikossa tai 3 päivänä viikossa töissä täällä. Ja tietysti mulle tulee kirjoja, jotka on vasta PDF-muodossa tai ei ole vielä ilmestynyt missään muussa muodossa. Se helpottaa, koska mulla on eri
vuorokauden aikoina ja eri väsymystilassa eri kirjoja pystyy ottamaan vastaan. Siis mulla se tosin toimii niin, että mulla täytyy olla keskittymisrauha noihin kaunokirjoihin ja tietokirjaa pystyy lukemaan vähän väsyneenäkin ja työhön liittyviä kirjoja, niin se helpottaa, että kun siis päivän junamatkalla tarvitsee vähintään 2 kirjaa silloin, niin se helpottaa jo aika paljon, kun ne tulee. Nyt kyllä Elisan pitää maksaa tästä joku bonus sulle, koska meidän piti puhua matkakirjassa, me ollaan vaan ylistetty näitä lukulaitteita, tää on kyllä tämmöistä, että... Puhutaan matkailusta vielä muutama sana. Ja noista niin... Tässä voit itse asiassa mainostaa muutamalla sanalla Japania ja japanilaista kulttuuria. Se on sulle sydäntä lähellä. Joo, siis mä oon itse ollut tekemässä vain yhtä matkaopaskirjaa ja muita kirjoja kylläkin, mutta Monon Tokio-opasta ja se on jostain syystä kaikkein paksuin meidän ikinä tekemä kirja johtuen siitä. Mä yritin rajata, mä rajasin vaikka kuinka paljon pois, mutta siitä huolimatta se aihe on niin rakas, että sieltä tuli läpi kuitenkin kaikenlaista. Ja Tokio on aivan mahtava kaupunki, tai vähän niin kuin Lontoa tai Pariisi ehkä laajemmin, niin se ei ole vain yksi kaupunki, vaan niin se on semmoinen monien pienten kaupunkien rihmasto tai sienirihmasto, että sieltä niin kuin maan alta nousee lukuisia keskuksia, jotka sitten on yhteydessä toiseensa, ja niillä kaikilla on oma luonne, ja käytännössä Tokiossa voi tehdä matkan niin, että käy samalla kaupunkilomalla tosi monessa eri kaupungissa. Ja siellä on niinku semmoinen yksi kaupunki tai kaupungin osa on pelkkää elektroniikkaa ja kaikki niin kuin isot elektroniikkafirmat on siellä. Toinen kaupungin osa on täynnä niin kuin vanhaa Japania, se on niin kuin vanha Japanin alakaupunkialue, missä on sitten temppeleitä ja muita, ja kolmas on sitten taas niin kuin nuorisokeskus. Että tosi erityyppisiä paikkoja ja sanotaan, että kaikkein hienointa siellä on ruoka, ja yksi on kirjan paksuimmissa osioissa, sitten onkin japanilaisesta ruokaa käsittelevä osio, mutta sekin on se ei ole vielä e-kirjana, iPad-versiona se on, mutta. Ja mä viimeksi kävin maaliskuussa, kun me tehtiin tuo iPad-versio, niin videokameran kanssa kuvaamaan sinne ylimääräisiä pätkiä niin kuin tavallaan lisäämään sitä tunnelmaa, että millaista on, kun sushikokki leikkaa elävänä, ottaa altaasta kalan ja leikkelee sen, tai mitä näyttää Tokion siluetti pilvenpiirtäjästä auringonlaskuaikaan, tai mitä on vetää Tokioon jonkun neonkeskustan läpi autolla, tai tämmöisiä niin kuin pätkiä. Mutta... No eihän tästä enää tarvitse matkalle lähteekään, kun kaiken saa jo matkaoppaasta. Kyllä. Periaatteessa kyllä, ja se on musta niin kuin, ehkä se ero, missä me erotaan jostain Lonely Planetista, on just se, että mä alussakin sanoin, mutta me pyritään kertoa myös enemmän kuin mitä tavallinen matkaopas kertoo. Mennään astetta syvemmälle, astetta niin kuin pidemmälle siinä kulttuurin tuntemuksessa, ja sitä kautta niin kun tuo Tokio-opaskin ilmestyi, niin aika moni tuli kertoa, että he lähti lukemaan sitä selaamaan, ja yhtäkkiä ne huomasi, että ne on lukenut puolet kirjasta, oli pakko lukea kirja loppuun, vaikka on matkustamassakaan sinne, mutta kun siinä tulee niin paljon sitä tietoa siitä itse paikasta ja kulttuurista, ja mulla on samalla tavalla, että tuossa on muutamia kohteita, missä mä en ole itse käynyt noista meidän opaskirjoista, ja kyllä niissä niin kun no toiset on laadukkaampia, toiset parempi. Meidänkin opas on, aina kun se on yksi tai kaksi ihmistä, jotka vastaa sitä, niin se tasoeroa, mutta on se semmoisia kirjoja, että siitä tulee, että wow, tänne pitäisi päästä. No mitä seuraavaksi on tulossa matkaoppaina? Onko uusia projekteja käynnissä? Meidän Taimaan kirjeenvaihtajamme Antti Helin parhaillaan, mä tänään soitin sille, kun se asuu Bangkokissa, kun se on kauhean tulvat, että no mikä siellä on meininki, että onko se talo ihan uponnut, okei se on 8. kerroksessa asuu ja alueella, jossa se tulva ei ole pahimmillaan, mutta ne oli painut tulvaa johonkin rannalle johonkin kauas, ja se siellä päivittää ja kiertää Taimaata tehdäkseen entistäkin hienomman Taimaa-oppaan. Et meidän edellinen painos on niin vanha, että se alkaa olla vähän out of date, eli tammikuussa matkamessuilla tässä samassa paikassa, ehkä lähellä tätä paikkaa ainakin, messukeskuksessa kuitenkin julkaistaan Taimaa-kirja, Pariisia päivitetään, Budapest on tulossa, ja muitakin suunnittelmia on, mutta nimiä ei ole vielä paperissa, joten katsotaan mitä tapahtuu. Kiitos Heikki Valkama, ja kerrataan nyt vielä, eli iPad-sovelluksina on jo kourallinen ja pienempi kourallinen on sitten e-kirjoina. Kyllä, juuri näin. E-kirjojen tämän päivän status on New York ja Lontoo, ja koko ajan tulee lisää. Juuri näin. Kiitos Heikki. Kiitos.